Joo, Sillä pelasti. varmaan homman porukka. Tänne laskeutuu joitain. Mä tipun! Hyvän näköistä sun ruutu toi sutun Kaverit. surun toiminta. Kaverit, hei. Mulla on vähän kusinen tilanne. Mihin vittuun mä läntäsin? Mä en tiedä, mut Jere on jossain hevon vitus. Sä oot tossa niinku helipädi alla. Ai vittu! Mä oon tämmösellä vitun pienellä letkellä. Vittu, joku huora yritti ampumaan, niin mä saan just raiskattua sen haulikon ennen kuin kuoli itse. Tai siis mä oon hengissä. Ai vittu, nyt joku muu. No niin, se oli siinä. Joo, mä näin tota, mä näin sut tumissa laskeudet tossa mun siinä laskuvarjossa. Mä en tiedä oikein, mitä mun pitäis tehdä? Tota, mä veikkaan, että jos et sä liiku, niin sulla on hyvä mahdollisuus. Ei mitään, se ympyrä meni ihan toiseen paikkaan. Voi kilin vittu, mä sanon. Tota, liiku varovasti sinne päin, just sinne. Mitä vittua? Ei mitään. Mitä vittua? Tää peli on valmis. Ai niin, että siinä on vaan toi tietty kohta, missä pystyy olla. Selkeästi. No, se on hyvä huomaa. Ensi kerralla pitäis ottaa. Mä vaan harvittaa, että Teemu oli oikeas. Haluatko tulla revaa mut? Ei se pääse sinne. Mitä? Ette te vittu! Ei ikinä. Oi perse. Äijät. Mitä nuo yhdet nussii tossa? Me pusketaan. Meillä on pukki tappaa. I got you guys. Ei mitään helvettiä. Älä vittu pukkaile siinä. Äijä. Toivottavasti kuolet. Miksi et pysty lyömään? Ai pitäis olla sen voimaa, että tuo downis pystyy lyömään. Ei vittu. Äijä, oota, mikä nyt tälleen päin. Kato, äijä yrittää kammeta ihan väkisin selkään. Äijä yrittää kammeta selkään. Mä en tykkää tästä osasta näin. Kiva, kun homot hienaura. Siellä, ammussa. Hyvä. Oikeel sieltä pistää. Siellä on katoa ukko ihan perkeleesti. Aha, se oli koko skuori. Kaveri sit vaan vetää sinne kyllä. Eihän siin sit pitää. Jumalauta. Teemu on niinku miehinen mies. Vähän messis, mä vaan rakastuin tää Teemun kuva. Älä rakastele sitä kuvaa nyt. Joo, mä pahoin mun mikki ei suostu menee muu tälle, mutta ignorattaa mua hetki. Ei kaverin kauaa mennyt. Sehän oli niinku pystys ihan puolessa. Toi on... Tuo on niinku varmaan maailman letkein reaktio mihinkin. Ei kaverilla kauaa. En nyt oo ihan varma, mut jos oikein korvasykkeellä kuuntelin, niin ehkä 5 semmoista edestä kasvetta. Ei nyt ainakaan hirveä kaukan voi olla. Ai vittu, huhu. Oi, äijä taisi vissiin saada aikamoisen. Semmoinen pikku orka. Vittu ku. Meinaa tukehtuu. Meinaa tukehtuu. Ensi kerralla oli niin hyvälle kuin meillä. Siis, mitä vittuu, siis täällä on niinku skouppia jos on muuta, mutta ei oo asetta. Syttu kuoli. Mä veikkaan, että sut tappoi itse sen takia, että se pääsee sinne. Heitäks mie sitä nyt tähtäimelle päähän? Minulla menee kaverit hetki. Joo, ei mitään ihan. Ei näin kiire. Ei kato tämmöstä kiire. I'm done. Jumalauta. Nyt on harjoiteltu. Ei oo ihan mitään yhden tai kahden vittu tulossa. Nyt on kyllä jollekin pirimaistunut. Nyt kyllä, jos ois hattu. Voltti päälle. Jos ois hattu. Ei vittu, mä lähin vaikosti tänistä, vittu. Pompas, täällä on vittu saatana kuorma-auto. Missä? Täällä menee tonne sillalle päin. Joku kävelee nyt jossain tässä. Te ootte mun korvat, vittu. Mulla ei oo meinaa tota headsetti. Turpa kiinni. Pöisee kuin viimeistä päivästä. Koita nyt saatana korvina toimii. Niin. Hyvä.
Nyt siellä lentää lentokone. Kuulitko? Hirveli pöriin. Se on selvästi vanhanaikainen potkurikone. Kyllä. Oli se minkäkuinen tankki? No vittu kysy pilotilta, kyllä pilotti tietää. Jostain syystä mä en arvosta tätä ideaa. Mikä saatana se sinä olet? Mikä tuo? Ei mitään helvettiä. Mikä, mitä se nyt tänne tulee? Missä se on? Missä se on? Ui vittu tosi. Tuohon vitun pinteäs. Kuolitse. Ei vittu. Nyt se kuolee. Mihin se meni? Ui vittu, kaksi hyvää osumaa, hyvä sytty. Miten se kaivautuu maailmaan? Mikä se on? Ei mitään käsitystä. Hei, se on sutun vieressä, se on sutun vieressä. Ja neljä spektaateita. Ei paine. Joku ampui jossain. Kato sinne oikealle päin. Oho, mikä se toi oli molotovi, se oli molotovi, se oli molotovi suttu. Joo, mä oikea kuulin, kuulin. Ja siellä, kyllä. Yes. Vitun kova. Tota, nyt kun toi twiitti tuli, niin sinne läntää vittu kaikki. Siis anteeks mihin vitun raidiin? No, esteitsi. Sehän on raidi. Mihin? Estate. Estate. No pitäisikö lähteä? Jere! Hei! No! Fuck yourself. Get a grip. Grip. Get a grip. Can you not? That actually fucking hurts. Mulla on grapefruit ja pingiraaris. Mä tiedän, mitä tonut mua on hirveet zigzag-riimit. Onks sulla joku periskooppi siellä, millä sä katot tietämästä? Äkki verhot. Verhot kiinni ja valot pois. Mut mulla on vittu toi ikkuna auki tuolla keittiössä. Mä en tiedä, kuuleeks nytkin mua. Niin, ja sä ei varmaan taju kattoo ikkunasta näkyy, kun jätkä naama paistaa. Sä on kuin kuutama jumalauta. Mä näen mun verran. Näytä persettä, niin ne ei tunnista sua. Katot sille yhdellä silmällä. Isoveli valvo. Mä näen mun verhoista läpi. Kenen on Unstoppable täällä? Ei, miksi? Ei perkele. Olisit jäänyt siihen samaan paikkaan, kun minä kuulen, niin ei olisi ollut mitään. Joo. Ois pitänyt heittää se smoke ensinnäkin, joo. Meitä hiilaa. Teemu pahoitteluni, mutta se oli vittu squadi, mutta me oltiin silti kakkosia. Nähtiin. No toivon, että oli se kuka on puhua. Koska se oli meinaa pala... Se oli paladini, millä se ampui. 2-20... Ui vittu, tossa ihan vieressä. Joo, hei. Ui vittu, kun äijä. Ui, saatu. Naha. Joo. Semmonen. Tää oli se latoo vai vittu? Joo, titanilla. Suksin nyt. Aitsis. Mä oon downis. Vittu. Vittu, mä kimposin sit seinästä. No mä yritin päästä sinne majakalle, niin vittu mä... Kamri vai mi? Pitäisi ohi siitä. Mä oon majakan takana maassa. Niinku ihan alhaalla.
mitä täältä pääsee tippuun? Mä en pääse pois täältä. Ulko kautta Urpo. Moi. Don't... Ei vittu nyt tiimäkkä, heipä kuolen ihan just. Hää vittu. Tää oli kaikki suunniteltu. Älä aja sitä puuta, herranjumala. Ai vittu! Vittu, mä otin osumaan. Vittu homo! Sieltähän tuli. Sieltähän tuli. Huhhuh. Huhhuh. Joo, sinne. Mä tästä katso, ettei täällä on muita. Mitä vittua sä teet? Laukkaan ratsu Reima. Ei vittu sinne! Et ole tuomu mulle 37 helttiä. Tumi. Kato, tuo äijän nimi on naurettava. Ai vittu! Mitä puhuttu musta vai? Repa, mut vittu mikä pelle! Jätkä heitti mut downiin ja sitten... Officer down, officer down. Ai jumala auta. Okei, okay, okei. Okay. Et ammu! Et ammu! Oihan hei. Vittu kyrpä! Tänkö mä saan sit? Et sä... Et vittu tapa. Joo. Et nyt vittu. Loppu. Elämä. Joo, en mäkään vittu. En mä pääse. Just oli semmonen äijä meillä. Äijä hetki mul ja Teemu. Tajusit sä? Okei. Ei missä. Että hänelle tulee kaksi lemmikkirattaa. Vittu Jere, lopeta nauraa! Mitä? Yritä juoda. Pitääks mun reetä? Ei, Kimi ei repee. Kimi ei repee. Ei, onneksi kuulostaa ton mikin kautta ihan hirveeltä. Ootsä kuullu mun kotsilla naurupe? Ai onko? Tarvis mun edes niinku mainita. Not to be racist, but Asian people... Yes, exactly. Look what you've done. Look what you've done. I may have fucked up. You fucking fucked up. Tästä ei tuu kyllä yhtään mitään. Mä en kuule mitään muuta kuin hirveet korvaraskuurraikkoista. Juuri kohti ei pitänyt olla noin kova ääni. Shit, niin mitä sä kuulet? Se on vähän koirajuttuja. Joo, koirraskuurraikkoista. Ei kuule toi naapurin koirraskuurraikkoista, mutta sori ei pitänyt kuulua. Mulla oli mikin muuten. Joo, jatkakaa. Seks. Täällä on kokonaan ryhmä! No tuu helvetti sieltä. Niin, siis viemmä nyt. Ei tässä mun alueen ulkopuolelle enää vittitellä. Ai! Mitä? Mitä? Your neighbors must love you. Niin kohtuullu sieltä oven takaa, et vittu mä tiesin et sä oot siellä. Ei, en oo. Nyt ollaan tässä tää mun oma tiimi, vedon tämmöselle tiimille, mikä on ihan vitun hyödytön. Ai perkele. Ai! Oh! Ai! Ai vittu! Mitäs? Mä siin... Mitä vittua tää tapahtuu? Ai! Takaa tulee! Ai! Nyt! Ne tulee kovaa! Huhhuh. No niin, hyvä jätkät. Ei mulla ole ongelmaa enää.